Eli osa kaksi jatkuu nyt. Jes, eli kysymys ensinnäkin Annelin kokoomuslaiselle edustajille. Eli tällä hetkellä niin Suomessa korkein kokoomuslainen henkilö, joka vastaa tekijänoikeuspolitiikasta, on sivistysvaliokunnan puheenjohtaja, joka on muun muassa kunnostautunut sillä, että hän juhli viime vaalikauden parhaimpana saavutuksena sitä, että tekijänoikeuden lähioikeutta saatiin Suomen kannanmuutoksella niin pidennettyä 50 vuodesta 70 vuoteen. Eli tosiaan kokoomuslaisen sivistysvaliokunnan puheenjohtajan päätöksellä koko Euroopassa niin siirrettiin 20 vuotta muistutteluksien vapautumista tekijänoikeudesta eteenpäin. Eli tämä on siis teidän puolueen linja, joka niin kuin tarkin henkilö, joka vastaa teidän puolueessa asiasta, että minkälaisen keskustelun kävisit Raija Vahasalon kanssa? No, mähän olen tavannut Raija Vahasalon niin kuin, meidän muunnossa kokoustapahtumassa, mutta me ollaan niin kuin näistä asioista keskusteltu. Hänhän ei varmastikaan ole tähän nykyiseen tehtäväänsä valittu niin kuin näiden tekijänoikeusasioiden näkökulmasta, vaan hänhän on ammatiltaan opettaja ja tavallaan katsoo asiaa siitä näkökulmasta. Tämä nyt tavallaan niin kuin, tässä paneelin puheenjohtaja ikään kuin perää tällaista kollektiivista vastuuta siitä, koska satumme minä ja Ossi olemaan Raijan kanssa saman puolueen eli kansallisen kattojärjestön jäseniä. Tämä nyt on tietenkin vähän tavallaan ehkä hämärää siinä, että kuinka paljon pitäisi tällaista kollektiivista vastuuta tuntea. Ehkä mä lähtisin niin kuin sillä tavalla tätä asiaa jäsentämään, että jos tavallaan ne kokoomuksen perusarvot, mitä nyt sitten onkaan, kannustavuutta ja sivistystä, mitkä mulla ainakin on lähimpänä, että millä tavalla sitä kannustavuutta tulkitaan, niin on enemmän siitä henkilöstä kiinni kuin tavallaan sitten siitä ikään kuin puolueesta. Me ollaan varmaan Ossin kanssa hyvin niin kuin samoilla linjoilla näissä tekijänoikeusasioissa ja sitä kautta niin kuin edustetaan eri laitaa kuin tämä valiokunnan puheenjohtaja. Mä tykkäsin vielä tosi hyvin kuvasta siitä, että kysyit tämän kysymyksen. Tämä oli niin kuin, mulla tiedossa. Ja tehtäkö siis tietokas, että mä olen Vahasalon kanssa aivan eri mieltä tästä asiasta. Kokoomus on siitä mukava puolue, että meillä oikeasti on todella niin kuin, monta eri mielipidettä tällaista niin kuin, kriittisistä asioista. Kokoomuksen pohja on arvoissa. Ja se tarkoittaa sitä, että siinä oikeasti mahtuu niin ihmiset, jotka on asiasta eri mieltä. Ja henkilökohtaisesti niin mä olen aina lailla eri mieltä edes muutamien muiden kokoomuspolitiikkojen kanssa siitä, pitääkö ruotsin kielellä pakollista. Ja tässä asiassa niin en tunne kyllä ihan tarkkaan taustaa, mutta voisin väittää, että musiikkiopettajana, että näin, niin Vahasalo on kohdistunut todennäköisesti teoston kopiosta ja Grammexin aika vahva loppaus. Ja uskon, että kun asiasta niin kerrotaan näin tarkemmin, niin että varmaan hänenkin kantansa tarkentuu. Tältä osin voisi vielä, että näkemykset vaikuttaako asiaan siihen, että esimerkiksi tarkella niin Grammexin varatoimitusjohtajana toimii kokoomus entinen tiedotuspäällikkö ja nykypäiväinen pitkäaikainen päätoimittaja Lauri Kaika. Nykypäivän päätoimittaja on mukaisesti tässä ruotsin kysymyksessä taas eri mieltä. Että kyllä tämä varmasti niin on jälleen yksi esimerkki siitä, että niin puolueen sisällä on monia eri mielipiteitä. Ja sen takia, niin, kun mietitään suurta puolueen kokoomus, niin paras tapa vaikuttaa tämän tyyppisen asian on nimenomaan puolueen sisältä käsin. Mäkin voisin ehkä tähän vielä lisätä, että ehdottomasti näin, että
sisäkautta on ikään kuin se on hyvä tapa vaikuttaa sillä tavalla, että jos tuntee näitä henkilöitä paremmin, niin tuota voi olla sitten erinäisissä yhteyksissä puhelimen tai muut viestintävälineen kautta. Että tietenkin nyt sitten tavallaan se, että jos on kuntapäättäjä tai istuu eduskunnassa, niin siinä ei välttämättä ole sellaista suoraa linkkiä, että voisi niin kuin sillä tavalla olla. Se on kuin jatkoa tuohon. Tässä kohtaa voisin pistää kuitenkin niin, kysymyksen vielä liikkeelle. Eli sitten vähän vastaava kysymys niin kuin vihreille panelisteille. Eli Tuija Brax oli aikanaan lakivaliokunnan puheenjohtajana. Tuo tekijänoikeuslakiin tekijänoikeuslain 6a-c-pykälä, jotka mahdollistaa muun muassa sen, että internetkäyttäjiä voidaan valvoa IP-numeroiden perusteella ja voidaan katkaista heidän yhteytensä ilman niin kuin ensimmäistäkään muuta rikkomusta, ilman varsinaista näyttöä, että ilmoitusta oikeudenhaltijoilta käräjäoikeudella riittää Suomessa niin tällaisen katkaisemisen, että meillä ei ole free strikes, vaan meillä on one strike. Ja tosiaan Tuija Brax hoitajan aikanaan valiokuntaan ja tämä asia käsiteltiin 3 päivässä, niin huomioin, että tämä on tällä hetkellä merkittävin muutos, mitä vihreä puolue on saanut aikaiseksi tekijänoikeuslakiin, niin millä keinoilla niin parantaa sitä tilanteen tältä osin? Kumpi vastaa ensin? Äänestämällä toisin. Mutta mä itse koen, että vihreät on kuitenkin tässä tekijänoikeusasiassa kokonaisvaltaisesti kunnostautunut vähän paremmin kuin kokoomus. Se on mun tämmönen hiilistä tätä keskustelua. Siis ihan samalla tavalla kuin kokoomuksessa, niin tämä on niitä kysymyksiä, jotka jakaa puolueita enemmän sisäisesti kuin puolueiden välisesti. Ja tähän tulee tähän kyseiseen lakiin, niin siinä on myös erittäin taitavaa loppaamista, erittäin ammattitaitoista. Ja meidän on muistettava tämä historia, mikä tässä on, että kannattaa mennä aika kauas. Eli meillähän on ollut hyvin tiivis yhteistyö sekä tekijänoikeusasioita ja kulttuuriasioita vahvistelevan ministeriön virkamiesten, että tekijänoikeusjärjestöjen, että sitten alan kulttuurijärjestöjen välillä. Ja se tulee niiltä ajoilta, jolloin tämä oli oikeastaan kansallinen projekti, jolla pienen maan kulttuuria ylläpidettiin ja kasvatettiin ja luotiin sille edellytykset. Että se oli ihan klassinen esimerkki suomalaista hyvävelikulttuurista, jolla pyrittiin tekemään hyvää. Mutta maailma muuttui tässä välillä. Kulttuurista tuli iso business. Maailman suurimpia liiketoiminta-alueita. Mutta se niin kuin eli edelleen niin kuin vähän kuin vanhoilla ihanteilla pikkasen niin kuin huippu-urheilu, että se on puhdasta ja amatööritoimintaa. Ja että se ei olekaan niin yksi maailman kovimpia liiketoiminnan ja bisneksen alueita. Mutta nämä vanhat rakenteet säilymistä seurasi se, että ne saattoi edelleen esimerkiksi istua lain valvonnasta vastaava virkamies alan etujärjestön luottamustehtävissä, joka olisi niin ihan sama kuin meillä ympäristöministeriön virkamies istuu Söljy-yhtiön hallituksessa. Mutta kulttuuripuolella ne saattoi olla. Ja oli. Kunnes sitten tästä nimenomaan vihreät taas nosti pikkasen meteliä silloin, kun tämä paljastui. Mutta tosiaan tämä, sen lisäksi, että tämä niin kuin tulos oli hämmentävä, niin myös se prosessi oli hyvin poikkeuksellinen. Että mä siitä kyllä täytyy niin nostaa hattua tekijänoikeusjärjestöjen ammattitaitoon. Jos sopisi yleisen kommentti vaan, että toi, että vihreän Tuija Braxhan, tämän hetkinen kuka se ministeri onkaan, vastaa noista valtionista ohjauksista. Hän vastaa yhtenään Neste Oilin kanssa, että kun oli heitto vaan, että yliistä, niin kyllähän nyt tilanne on, että kyllä vihreä tavallaan nyt vastaa myös Neste Oilista. Puolueena kyllä, ja siinä samalla tavalla niin kuin Heili on tuolla Nesteen hallintoneuvostossa, niin esimerkiksi mä oon ollut kansallisuopperan hallintoneuvostossa, ja ne on poliittisia tehtäviä, joihin nimitetään poliitikkoa. Mutta siis se on eri asia kuin se, että jos meillä on lakia valmisteleva virkamies, joka on sitten sitten edunsaajan asianomistaja etujärjestön hallituksessa. Ja se on silloin pikkasen eri asia kysymys. Mun mitä tuossa kyllä antoi Jyrki kyllä teille jälkeen niin pois kotiin, koska niin, että mä olen samaa mieltä, että vihreät oli niin hyvin aloitteellisia tässä että otettiin näitä virkamiehiä ja katsomuksia pois. Ja siitä mä kyllä annan pisteet teille.
se katsausrooli tuli toiselta ajalta. Me ollaan nyt huomattu, että viimeisen 10 vuoden aikana monet tällaiset asiat, joita pidettiin itsestään selvinä vielä viime vuosituhannella, niin ei enää olekaan sitä.